Morjesta vaan. Siinä on potilas tuossa pihalla, eli nyt mökillä pitää ruveta vähän sellaista kenttäkorjuuta tekemään, eli tuo Tielanan vetoase repesi. Se pitää tuo vetoase korjata ja muuttaa paremmaksi ja vahvemmaksi putkeksi. Pikkusen liian ohutta oli tuo putki. Se on asia erikseen, mutta tilasin mökille ja Editotin mökille, tuo jääpi tänne, Vevorilta tuon 2,5 ampeerin lankakoneen. Eli se on käytännössä yhdistelmäkone, mikki, tikki ja puikko. Ja noin 2,5 € hintainen mylly. Se videon tiedosta löytyy taas se linkki, koska sitä aina sitten kysytään, että mistä tilasit. Se löytyy sieltä. Ja siinä on sitten ydintäytelankaa. Pitäisi olla ydintäytelankaa, 5 kiloa on tuossa. Eli se koneen sisälle menee tommosia 5 kilon keloja, niin se on tämmöiseen kenttäolosuhteisiin varsin oivallinen paketti. Tuohan pystyy puikollakin hitsaamaan täällä, ei siinä mitään, mutta mulla on puikossa pientä häikkää ja sen korjaaminen maksaa enemmän kuin tuo kone. Katsotaan mitä siellä on, miten se pelaa. Nyt testataan käytännössä pääosin sitä lankapuolta, eli sitä mikkipuolta ilman kaasua. Jos mulla on tuolla laossa liiterissä vähän puikkoja, niin voidaan puikkoonkin kokeilla, mutta kokeillaan ainakin sitä lankaa ja kokeillaan saadaan korjattua tuo vetoaes. Nyt täällä on kova tuuli, niin kuin yleensä kenttäolosuhteessa voi ollakin, niin se vähän luopi haasteita tuohon hommaan. Ja sitten kun on paska hitsimaski, tuo vanahin maski mukana, niin se on vielä huonompi kuin se minun valkoinen maski. Että sitä tahon läpi nähdä. Ja toinen hauskuus on, että mulla tulee melkein 30 metriä pitkä roekka tänne liiterille. Mulla ei vielä liiterissä omia sähköjä, niin pelaako tämä pitkän roekan nokasta? Siinä on jotakin kaasuletkua, ilmeisesti jos tarttee. Täällä on aurinkolasi koteelo. Tekee pikahitsauksia, niin voi panna aurinkolasit päähän. Maaratuspiuha. Tää on aika löysää tää muuten tää johto. Ei oo semmonen kova koppura niin kuin on siinä minun kiinalaisessa Stalwerkin plasmassa. Se on ihan kova koppura. Puikkokaapeli. Myös tämmönen hyvä löysä. Ihan perus piuha sekkii. Ja tässä on nyt se tikkipoltin kaapeliletku häsmätkä. Tää on oma asiansa opetella tämä tikkihomma. Miten pelaa tämmönen halpa tikki. Tässä yhdistelmäkoneessa. Pitää viedä kotiin tämä joskus ja kokeilla. Ja sitten tässä koneen mukana, mä veikkaan, että täällä on se, niin täällä on pikkunen lankarulla 08 ja Flux Cored, eli tämä on ydintäytelanka. Siinä on tämmönen harjakki mukaan. Ja siinä on mikkipoltit. Onko tämä nyt se euroliiti? En oo sitä ottanut selville, kun siinä ei lukenut siinä myynti-ilmoituksessa, mutta mä näyttää, että olisi euroliiti. Saattapi olla. Yllättävän painava on tuo kone. Se luki tässä paketista 18 kiloa painaa. En tiedä pitääkö paikkaansa. Tuolla lukee sitten, että mikki ja puikkoasento, keskellä on sammutus. Tuossa on sitten vissiin lankaa syöttää tuolla napilla lisää tai muuta kuin asettelee sitä lankaa sinne. Puikolle on virra-asetusta. Mikille on sitten vaan jännite ja nopeus. Ja tuossa sitten tällä lirputtimella niin valitaan se napaisuus. Eli onko plusmaadotteinen vai miinusmaadotteinen. Tuolla lukee, että kaasun kanssa olisi plussa ja ilman kaasua olisi sitten miinus. Miinuspuoleen silloin kun ei ole kaasu käytössä ja maadotettaisiin plussan kautta se ydintäytelanka. Lukot ja se on saranalla tuo. Sinne pannaan lanka sisään. 5 kiloa tänne menee sisään, kun tuo on vähän niin kuin semmonen keikkakone. Helppo kantaa ja siinä on sitten vetorulla.
Ja tuolla vetorullassa on 2 urraa, eli siinä on yhdistelmärullat, eli 0,8 ja millinen rulla. Se luki siinä myynti-ilmoituksessa. Pannaanko ihan pirruillessaan tämä kilorulla tuon? Poltellaan tämä ekana poikki. Tässäkin on jonkunlainen jousi eli kun tätä kirittää, niin tähän tulee se lankarullan jarru samalla. Niin kuin Kempissäkin on samalla lailla. Tämä on oivallinen kyllä säilyttää sitten niin kuin mökilläkin. Tämmönen kone. Jos se lanka säilyy. Otetaan tuolta tuo auki ja lyövään lankarulla sisään. Mä epäilen, että se lankarullan pitää olla nyt juosta alakautta. Mutta mä pitää tuo poltikin panna varmaan sinne kiinni. Tää näyttää sitä euroliittimeltä, mutta korjatkaa jos on väärässä. Pannaan tuohon. Saa nähdä miten tuo pitkä roikka tämän kanssa sitten toimii. No menepä nyt sinne. Eikö se pitää tuosta? Nyt. Työnnetään vähän. Ja tuossakin pitää tuo kirreys sitten valita, että se on sopiva. Joo, tuo tuntee kun se jarruttaa tuota lankarulla. Onko liian tiukka? Liian tiukka tuo jarru. Se on joku nopeutustoiminto tässä hommassa, kun pitkään painaa. Nyt se tulisi kintasta vasten. Se voisi olla ihan sopivan tiukka. Lähdetään kokeille, eli siellä on mikki päällä. Jännite on 20 volttia, lankanopeus on 4. Otetaan tuosta pikkusen pois tuosta langasta. Oli semmonen mutka tuossa. Siitä vaan. Tämä kypärä on vaan niin surkea, kun tästä ei tahdo nähdä läpi. Sehän hitsaa, mutta tuuli puhaltaa ja lujaasti. Vähän niinku kaasulla hitsaa ja tuuli puhaltaa kaasun pois. Pannapa jännitettä pikkusen lisää 21 volttiin. Se ei silleen räji, mutta tuo tuuli puhaltaa tuo. Pannapa vielä jännitettä 22 volttiin. Lankanopeus on edelleen sama. Nyt rupeaa paranemaan tuo. Tuo tuuli kyllä tekee tuhoja nyt. Jälki on ihan kauheita tossa tuulessa, mutta kyllä se siihen sulattaa sitä raottaa tuosta langasta. Tuo se 22 volttia. 20 volttia se rupesi tuolle räiskimään. 21 rupesi sulattaa jollakin tavalla.
Otan vetokidasta, kokeillaan ottaako sieltä maadotusta. Voi olla, että se ei soa. Kun ei kehtäis maaleja kynsiä tästä nyt enempää pois. Sehän otti maadotuksen tuo. Melkoinen railo tuli kun aukasin sitä. Soahanko tuo umpeen, niin voi olla, että ei. Tuo alatuki varsi oli sen verran jämyy, niin se ei ole mennyt miksikään, mutta tuosta vääntyi ryttyy ja tuosta repeisi. Ja puikkoon verrattuna tää lankahitsas, kun ei tarvitse hakata sitä puikkoa ja tulee kuonapää siihen puikkoon. Tähän ei näytä tulevan edes kuonapäätä, niin pystyy vaan täyttelemään omassa tahissa. Se antaa vähän jäähtyä, ettei sulaa tuo. Ja tää kuonnaakka nyt ei niin paljon tuu kuin ehkä puikolla. Muutaman sekunnin näytän jälkeen. Se on aika karu, kun olosuhteetkin on karut. Ja en mä voi nyt verrata mihinkään kemppiin, kun se pitäisi olla tässä vieressä ja hitsata niinku vuoron perään. Näkis tuleeko yhtä parempi jälki, mutta sen mä tiedän, että kun kaasulla kun hitsaa ja kaasun puhaltaa poikkeen, niin siitä tulee justiinsa tuommoinen jälki. Mutta on se ainakin nytten kiinni tuo vetoaisa, että sillä pystyy nytten lanailemaan. Pärjätään vähän aikaa. Pannapa tuo mylly tuohon ja kokeillaan sitä puikkoa. Mä löysin 2,5 piikin puikon tuolta. Voidaan sitä kopasta ja katsotapa nyt ne maadotusohjeet täältä. Eli miinuspuolelta pitää maadottaa kun mennään puikolla, eli me pitää vaihtaa tuon napasuus. Äskenkinhän olisi mennyt kokeilla hitsata miinusmaadotteisesti tuolla systeemillä, mutta ei se tuon tuuleen kyllä auta yhtä. Tuolta nuo kiinni ja otetaan se lattaravan pätkä tuosta. Nämä vois himpun pidemmät olla nämä kaapelit vaan. Kylläpä se tässä menee. Pannaan mylly päälle. Pannaan puikkoasento. Ja tikkiasento on varmaan sama kuin tuo mikkiasento. Sitten pannaan virta tälle puikolle. Pannaan 2,5 piikin puikolle nyt se 90 ampeeria risattua. Pannaan tuohon pukkiin sekin. Ja tämäkin puikko on ollut tuolla varastossa, niin se voi vähän kostea olla. Tämä se on puikon kanssa tämä ongel, liimapuikko. Tuo puikkohomma ei oikein onnistunut ja kuonnaakin tulee puikosta enemmän kuin ydinjätelangasta. Se on kun on märkiä puikkoja märjässä varastossa, niin tuo on se syy miksi mä halusin tänne tuon lankakoneen. Jos nuo langat säilyy täällä kesällä täällä kosteessa. Senpä sitten aika näyttää, se on hyvä testata.
säilyykö vai ei. Mutta puikot ei näytä säily. Ruppeeko se jäähtymään? On se jo jäähtynyt. Siitähän tuli ihan tommonen välttävä korjaus tänne kenttäolosuhteessa ja kovassa tuulessa. Ja tuon 1,5 millin putkella tein tuo aisa, eli ihan liian ohutta. Tuo pitää vaihtaa jykevämpään. Se on tehty siitä materiaalista, mitä silloin oli kotona saatavilla, kun tuolla Lana rakensi. Siksi on pikkusen liian ohutta putkea. Mutta pystyy ainakin onneksi hitsaamaan langalaisen. Ja tuo puikkopuolihan nyt ei toiminut ollenkaan, kun ne puikot on käytännössä ihan kostemärkiä tuolla lautaliiterissä, niin se ulkoilman kosteus yöllä sinne menee ja tuntuukin käsiin semmoiselta märältä. Ei se ruppe palaamaan sillä. Toki hyvällä koneella saattaa pikkusen paremmin pallaa, mutta kyllähän se vaikeeta on. Mutta tuo lankakin ja tuo konekin on ollut samassa lautavarastossa nyt 3 päivää. Se oli ulkonakin yö yli terassilla, niin sekin on imennyt tuo lanka periaatteessa samaa kosteutta, mutta immeikö se niin pahasti kuin puikko, niin ei välttämättä. Kun se fluksi, mitä siinä langassa on, niin se on imeytetty sinne lankaan, niin se voi olla, että se säilyy sitten pikkusen paremmin. Paloaikasuhteesta niin 100%, 135 ampeeria ja 30 pinnaa. Tuo koneen maksimi 250, mutta se, että onko se 250 ampeeria tuommoinen valovirtakone, niin en ota siihen kantaa. Mutta tarkoituksella niin en ruvennut edes ottamaan niitä 140 tai 160 amperin koneita, eli mahdollisimman iso kerralla. Mahdollisimman edullisesti, niin siksi tuli tuo Vevorin kone hommattua ja tuossa firmassa ainakin minun kohdalla on toiminut takkuu muutaman tuotteen osalta, niin tuolta on nyt uskaltanut ottaa noita vehkeitä. Ja nyt on se tikki tuossa, niin katsotaan lähdettekö talvella reenaamaan tikkiä. Katsotaan saako mä sen kaasun siihen hommattua tai raskinko hommata sitä kaasua, sitä tikkiä varten. Mutta olisi ihan siistiä kerran elämässä kokeilla, miltä se tikkihitsaus luonnistuu. Onko se hyvä vai ei. Ja ennen kaikkea pystyykö tuolla tikkiä vetämään tällä halavalla koneella. Mutta nyt siinä olisi tuo poltti olemassa, niin käytännössä kaasua vain. Lanka ainakin paloja saatiin tuo korjattua, niin se oli pääasia. Siinä on mökille hyvä lankakone. Uskoisin, että on ihan hyvä tänne kenttäolosuhteisiin tuo vehe. Ja pelas pitkän roikan nokasta. Mä epäilin tuota pitkää roikkaa ihan alusta asti, mutta ainakin nyt on tuo vetoaisa kiinni, niin voidaan lähteä lannalle tietä. Siellä on sitten niitä linkkejä ja se sama alennuskoodi, mikä on mulla ollut ainakin voimassa, niin näytti olevan edelleen voimassa. Niin saapi vähän hinnasta poikkea kuriritoja kotiin pihalle tuon, niin ei kai siinä. Jatketaan. Tulee uusi projekti liittyen tuohon ehkä tähän koneeseen tai vähän liittyy näihin vehkeisiin, se magneettiporraa eritoten, niin saa tilata kanavaa, niin saatte seurata. Katsotaan millä mä teen sen projekti. Siihen kotona auttaa yksi komponentti, se tuli tuo hitsikoneen mukaan. Se on moro.